Ne, jotka kituvat polkoissa karkoituspaikoissaan. Ne, jotka pakoitetaan taistelemaan ase kädessä veljiään ja vapauttajiaan vastaan. Heidän suunsa ovat mykkiä, mutta heidän ahdistetuista rinnoistaan kohoavat ylös huokaukset. Se on täyttynyt. Karjala on oleva vapaa. Tiedän, täällä ovat myös ne, jotka 20 vuotta sitten jättivät taistellen kotinsa ja vaelsivat pakolaisuuteen. Heidän on ollut hyvä olla. He ovat olleet vapaita kansalaisia vapaan kansan keskuudessa. Yhdyn koko sydämestäni edellisen puhujan esitykseen. Kasvakon tällä hetkellä umpeen väkivallan ja vääryyden 100-vuotinen raja. Yhdistyköön se, minkä Jumala yhteen on tarkoittanut. Muodostukon yksi ja ainoa suomalaisten valtakunta, Suur-Suomi. Mutta tällä hetkellä he koroittavat riemuiden äänensä ja huutavat, se on täyttynyt. Karjala on oleva vapaa. Kalevalan suuret laulajat, Karjalan vapauttavien jalot sankarivainajat, jotka hengellään ja verellään ovat todistaneet rakkautensa kansaa kohtaan. Kaikki ovat täällä Karjalan ja koko Suomen historian suurimmalla hetkellä lausumassa kanssamme. Se on täyttynyt. Karjala on oleva vapaa.